No niin, päivää tähänkin päivään. Tosiaan. Tuossa on ollut vähän ongelmia näiden meikäläisen vehkeiden kanssa. Ei ole oikein tietokoneen halunnut toimia ja ei ole muistikortin lukijat toiminut. Piti tosiaan vaihtaa pöytäkoneeseen, ettei läppärillä pystynyt enää tekemään. Siinä on ollut vähän projektia. Ja sen takia näitä nyt on tullut vähän huonosti näitä videoita. Nyt sitten koitetaan vähän saada useammin näitä videoita tehtyä. Ja tosiaan toi 30 päivää minus 10 kiloa haaste, niin siitä on vähän kuvaamattomia päiviä. Ja tosiaan vähän meni blörinäksi tän säädön takia. Mutta tehdään nyt vaikka silleen, että tänään on viimeinen haastepäivä ja huomenna on punnituspäivä. Niin se on aika lähellä sitä 30 päivää, että ei tässä ei vaan tullut kuvattua sitä joka päivää, mutta mikä sille voi, kun vehkeet ei toimi ja pelikanit sataa turbiiniin ja mitä kaikkea näitä on niitä juttuja, niin. Hirveä mennä, vähän yskääkin olla. Mutta nyt käydään Jyväskylässä pyörähtämässä ja semmoista. Katsotaan, mitä tänään keksitään. Ei ole hirveästi ideoita vielä. Jotain jännää. Mut nyt käymään Jyväskylässä vielä vähän hommia eteenpäin. No niin, nyt on Jyväskylässä käyty. Hommat hoidettu siellä tältä päivää. Ja nyt on ihan huikea ilma ja jos kerta veden lämpötila on 23 astetta. Eiköhän me lähdetä uimaan. Ainakin varmaan ehkä joo. Ja varmaan joku lenkki juttu on ihan jees. No, käytiin vähän uimassa siinä. Puolitoista tuntia ja mitä mä matkoina kattelin niinku rantaa pitkin suurin piirtein. Tiedän mitä tää on. Niin. Tuolla, katsotaanko suurin piirtein tuolla. Niin siellä on, tai itse asiassa hetkinen. Aika tarkasti niinku tuolla reunassa. Siellä kävin 4 kertaa. Niin se tekee suurin piirtein 2 kilometriä niinku ees taas. Ja sitten mitä tietysti pulikohtiin tässä ihan lähestyllä, niin semmonen ihan hyvä uintireissu. Joo, käytiin tuossa kotona pyörähtämässä välillä. Katsoin, että jos mä pyörän pumppua sieltä, ei löydetty. Käydään sitten katsoa rantasaunonta, olisiko sinne siellä vai mitä tarvii. Kun ei löytänyt jostain semmoista kompuraa niistä, mikä tää on paine. Kyllä, millä laitetaan ilmaa vai mittaria. Ja ei löytynyt pyörän pumppua, niin kyllä se jostain nyt täytyypi löytää. Mutta eihän siinä lähdetään katsoa, jos me saatais vihdoinkin se pyörä nyt riokkaamaan. No niin, nyt on pyörä laitettu kuntoon. Ja käyty vähän lenkillä tuossa. Leikkasin hiuksetkin tuossa. Ajattelin, että partaa en nyt leikkaa. Että katsotaan, jos kasvatetaan vähän enemmän partaa tuossa. Ja huomenna olisi tosiaan punnituspäivä. Ja en ole kyllä itsekään, en tiedä paljonko on painoa. Vähän jännittää, että mitenkä meidän käy, mutta täytyy käydä vielä pitkä iltalenkki. Jotain muutakin ottaa keksiä tässä. Mä veikkaan, että me ei ihan hyvin käy kuitenkin, että ei hirveetä hätää ole senkaan kanssa. Mut toivotaan, että se onnistuu nyt, että ollaan haaste suoritettu ja silleen. Mut katsotaan, mitä kohta keksitään. Nyt on tuo urheilukello tuossa latautumassa, niin saadaan ottaa se lenkille mukaan. Ja ulkona perinteisesti sataa taas vettä.
Tai niin, ei ole silläkään hirveästi nyt tekemistä, mutta kyllä me lenkillä käydään kuitenkin. Silleen. Mä Jyrin kanssa pötkötellään täällä. Joo. Mut, käydään kohta lenkillä. No niin, nyt on punnitus aamu. Vähän jänskettää, miten meidän käy, mutta riohkeena vaalle. Lähtötilannehan meillä oli 120.3. Ja en ole nyt vaalla käynyt muutamaa päivää, niin vähän jänskettää, mitä tää näyttää. Mut nyt kurkataan. Ei vaan, just kidding. Mitäpä nyt kun tuo rauhoittuu. 109.4. Nonni. We did it! Oh yeah! Eilen illalla pelattiin sitten vielä vähän Pokemonia ja tuommoista ja oltiin tuossa pihalla, käytiin lenkillä koiran kanssa ja semmoista tämmöstä. Ja eihän siinä sitten ihmeempää. Nyt lähdetään ulos touhua jotain. En tiedä yhtään mitään.